Heipä hei, arvoisa videon katsoja. Ajattelinpa tässä näyttää, ettei tää IT-työläisen homma aina ole niin herkullista, kun sen annetaan tuolla mediassa ja muualla näyttää. Nimittäin kaapelmanagmointi on yksi osa, missä tää todellakaan ei ole sitä kaikista hohdokkainta. Mutta se on pakko tehdä, muuten hommat ei toimi. Tai ainakaan käytettävyys ei ole hirveän hyvä. Tässä näkyy tämmönen kärryräkki, miksi tätä haluaa sanoa, mihin tulee vierekkäin pari kannettavaa tietokonetta. Mutta se ei ole niin yksinkertaista, että ne vaan laitetaan siihen, niin kaikki on hyvin. Ne pitää myös ladata, varsinkin öisin ne laitetaan lataukseen. No, siihen on tietenkin olemassa ihan tavalliset laturit. Joo, on olemassa kyllä, mutta me ei haluta niitä johtoja, niitä latureiden johtoja tähän pyörimään silloin, kun nämä aukeaa ja niitä käsitellään, niitä laitteita. Jotenka me joudutaan tekemään sillä tavalla, että me otetaan tuolla, näissä kärryissä sattuu olemaan niin sanottu jatkoroikka tässä kyljessä. Näitä on niin kuin 4 yhteensä. Ja sitten on vielä tuolta näkyy, niin on yksi tommonen pienempi. Sitä me ei varmaan edes tarvita. Mutta mä teen nyt sillä tavalla, että mä laitan tohon ylimpään laturin kiinni. Ja sitten mä veivaan kaapelin tuolta ylimmän hyllyn kautta tuolta takaa tonne taakke. Tiputan sen sinne, niin kuin tuolla näkyy, mä en tiedä näkyykö se teille, mutta tuolla menee pari kaapelia nyt niin kuin kummallekin puolelle. Ja nämä ylimmät tulee olemaan alimmaisten tietokoneiden latauskaapelit. Ja me saadaan sillä tavalla pois sitä hässäkkää, mikä tähän muuten tulisi, mikä tässä oli aikaisemmin. Mä oon vähän harmittaa, kun mä en tajunnut kuvata sitä, että miten sekasin tää oli. Mutta ei se siihen vielä jää. Ne pitää laittaa sen verran hyvin tuolta vielä, kun ne laitetaan tänne, on joku laittanut tämmöset, näin varmaan tähän kuulu edes tämmöset nipsut. Niin mä laitan tietenkin niiden kautta sen latauspuolen kaapelin, eli ei virtapuolen kaapelia. Ja sit mä vielä nippusiteilen sen sillä tavalla kiinni tähän jotenkin. Mä en ole vielä edes päättänyt sitä, että miten mä saan sen kiinni, kun täällä ei ole mitään johtopaikkoja, ei ole mitään reikiä, mikä kautta ne voisi hienosti laittaa. Tää kaappi on muuten äärimmäisen huono kaappi. Mutta mä meinaan ne nyt jotenkin sieltä niin kuin sujuttaa menemään täältä reunasta ilmeisesti. Ja sit mä laitan ne vielä täältä tulemaan, ja sit mä kippaan sen vielä takaisin tästä, ja sit tähän ne tulee sit semmoiseksi möykyksi nippusiteillä. Ei tietenkään liian tiukalle, mutta sellaiseksi möykyksi ne tulee siihen kuitenkin, että käyttäjä ymmärtää, että se latauspistoke on siinä lähellä. Että se ei lähde tippumaan tänne näin eikä muuta. Niin nää pitää kaikki tällaista asiat ottaa hirveän hyvin huomioon, kun näitä hommia tehdään. Eli se ei tosiaankaan ole sitä, että koko ajan koodataan tai verkkoasennuksia tehdään tai tällaista näin. Että varsinkin näin keväisin tää koulumaailmassa, tai keväisin kuin kesäisin, me voidaan tehdä tätä hommaa. Ja mä oon aika varma, että jo jouluun mennessä niin tää kaappi on täysin räjähtänyt. Että tää täytyy tehdä uudelleen. Mutta tää on tämmönen niinku joka vuotinen, pari kertaa vuodessa ainakin tehdään. Laitetaan nämä kaapit ala-asteen puolella, se on vähän rauhallisempaa. Siellä nyt ei niin ne räjähtelee. Ja siellä on vähän paremmat kaapitkin kuin täällä. Mutta tää on yläaste. Niin tähän pitää kehittää joku vähän varmempi juttu. Voi olla, että mä poraan tuohon noin reijät jopa noille kaapeleille. Et mä laitankin ne tulet tuot alta nätisti silleen, että en tiedä. Tää on, mutta siis tähän menee paljon aikaa näihin suunnitteluihin. Ja tässä on vielä, nyt on tämä. Tää on itse asiassa aika helppo. Sitten on tuo. Ja se on oikeastaan, itse asiassa tää on helpompi. Tää taitaa olla helpompi. Täällä saa takalta auki. Täällä pitäisi saada takalta auki toi kans. No itse asiassa ei saa. Kyllä tääkin on menee sarjaan äärimmäisen huono hankinta. Mut
Me voidaan näyttää, siis voin näyttää. Täällä näyttää tältä. Ja tässä itse asiassa nähdään, miten räjähtänyt tää on, jos ei tätä kaapelmanagmenttia tehdä oikein. Eli miettikää nyt itse. Onko tää nyt niin? Kyllähän ne latautuu täällä näin, ettei oo väliä, että missä ne menee. Ja menee välillä ehkä tonne renkaittenkin alle ja... Ei. Ei. Siis... Nää on niitä hommia, joihin sitä aikaa tosiaan menee. Paljon enemmän kuin... No kloonaushommat menee nopeasti, paitsi nyt meillä on taas lisenssit täynnä, että nyt pitää odotella, että niitä Microsoftin lisäilee lisää. Ja volyymilisenssit. Ja joo. No. Katsotaan sitten lisää, kun mä olen saanut nää jokseenkin siihen kuntoon, kun minä hyväksyn ne. Voi olla, että mä vähän porailen näitä. Katsotaan. Täältä. Tähän. No niin. Eli mulla ei ole siis yhtään nippu sitä, että mä nyt saisin niitä haettua varmaan jostain täältä, mutta mä en ala etsimään niitä. Ja se poraussysteemi, se nyt jää vielä toistaiseksi. Mä saisin tästä tietenkin paremman, jos mä saisin porattua näitä. Mutta katsotaan, mitä mä oon tän tehnyt. Tää on siis aika yksinkertaisesti tehty. Näitä ei ole sidottu millään lailla, ne vaan on. Siis virtaliittimet tai virtajohto, mikä on noissa latureissa kiinni, niin nämä johdot pysyy tänne, nämä on kuitenkin sen verran paksuja, että niitä kun vähän laittaa niin kuin tänne reunan sisään, niin ne pysyy siellä kyllä, jos ei niitä lähdetä hirveästi sohimaan sieltä pois. Ja sit mä laitoin laturit, niin ne on tuolla alla, ne on tuolla noin. Ja totta kai olen ottanut huomioon sen, että niitä ei laita ihan hirveästi päällekkäin, eikä sinne mahukkaa, mutta just sen takia, että ne kuitenkin sitä lämpöä aiheuttaa sen verran paljon, että siinä on aina pieni riski, niin mä oon kyllä huolehtinut siitä, että ne ei siellä ole niin tökerysti kiinni toisissaan. Mä en tiedä, miten kun tänne ei oikein yllä, mutta siis ei se, kyllä siellä on niin kuin näkyy, että siellä on ilmalle tilaa ja näin poispäin. Ja mun mielestä tää on nyt ihan jees. Tällä puolella tässä tuli jostain syystä paljon siistimpi. Mä en oikein tiedä miksi. Että toihan nyt näyttää aika sekaiselta, mutta mä laitoin samassa järjestyksessä ne myös tälle oikealle puolelle. Mutta jostain syystä tuo nyt tuli ton näköiseksi ja tuo sitten taas vähän paremman näköiseksi. Mutta sama pointti siellä on kuitenkin, että mutta sille ei nyt ole niin väliä. Toinen on sitten näissä vedettävissä hyllyissä. Eli näissä on nyt sitten se, mihin se tietokone tulee kiinni. Ja tähän tulee semmoset mallit, joissa se laturi on täällä, tällä puolella, ne laittaa niinku pitkittäin. Tämä otetaan tästä sitten aina käsin ja vedetään. Ja sitten se laitetaan siihen kiinni, näin, itse asiassa jotenkin näin. Ja täällä on ihan sama juttu. Ja tää toimii jokaisessa hyllyssä. Eli tää johto menee useimmiten sit, kun sitä ei käytetä, niin se menee. No nyt se ei nyt tietenkään mene, kun mä yritän esittää sitä, Mutta siis pointti on se, että kun sä laitat tämän hyllyn takaisin silloin, kun tietokoneet on otettu pois, niin nämä menee siististi aina sitten tuonne taakke. Niin kuin noin. Se kyllä lähtee, se on nyt jossain toi. Ja mun mielestä tämä nyt toimii ihan jees. Tämä toimii nyt mun mielestä ihan jees. Että kyllä mä haluaisin sillä tavalla tehdä kuitenkin, että nämä johdot täällä, niin ne sais nippusiteillä kiinni tähän. Että se laittaisi sellainen ton verran, että siinä on sitä liikkumavaraa. Ja sitten kun tällä puolella sitten taas tietokone tulee niin, että se virta, tai se mihin akku laitetaan kiinni, niin se on taas tällä puolella, kun tässä se on tietenkin kans, niin kuin jo tällä puolella enemmän seinässä, niin tämän pitäisi sitten liikkua vähän enemmän. Ja sitten laittaisi nippu sitä tohon ja sitten tulisi tohon toinen. Että miten pitkälle sitä nyt pitäisi ottaa sen tietokoneen kanssa, sen voi katsoa, mutta siis tämä nyt tuli niinku tällaisena tehtyä, mutta tämä oli niin räjähtäneessä kunnossa aikaisemmin, että koska noi laturit oli tässä samalla hyllyllä ja tietokoneet oli niiden päällä ja niitä kaltoinkohdeltiin ja tönittiin sitten niiden tietokoneiden toimesta, kun niitä tietokoneita tungetaan niihin, niin ei ne akut ihan sitä varten ole, että ne sellaista tulisi kestämään hirveän kauan.
Katsotaan tosiaan, miten tää nyt sit toimii. Eli kone tulee tuohon. Noin. Ja sit napataan täältä tää johto. Näin. Laitetaan se kiinni. Noin. Ja nyt se latautuu. Näin. Ja sit se otetaan, revitään täältä. Revitään oli ehkä vähän ilkeä sana. Ja laitetaan se lataukseen. Ja tässä olisi tietenkin hyvä, että se tulisi se johto johonkin tähän kiinni. Mutta tämä on niinku se tarkoitus tällä. Näin. Tämä on ihan jees. Tämä nyt se toimii. Ja tämä on nyt se. Näin. Tehkää ne näin. Jotenkin tällä tavalla. Älkää laittako niitä sumppuun tonne kaikkiin hyllyille samoihin ja niin päin pois, koska se tarkoittaa sit sitä hazardia. Joo, tästä pitää vielä vanhat leipelit ottaa pois ja laittaa sitten koneiden vastaavat niihin, mutta sitäkään mä en voi vielä tehdä, koska tuosta meidän Dymosta loppu rullat, niin täytyy odotella, että sihteeri tulee paikalle ja joko se tilaa tai sitten se löytää sen jostain kätköistä. Kätköistä lisää rullia. No niin, ja tässä nyt sitten näkyy tämä meidän lähes valmis kaappi. Meiltä puuttuu leipelit vielä, koska me ei olla vieläkään saatu niitä rullia tuohon meidän Dymoon. Mutta joo, mulle selvisi jotain aivan uudenlaista tästä kaapista. Tuolla on alla virranjakaja. Joo, no semmoinen kytkin, joka on automatisoitu sillä tavalla, että se ei laita virtaa näihin kaikkiin niin sanottuihin jatkojohtoihin, mitä tässä on, vaan se vuorottelee niiden välillä. Eli ensiksi se lataa näistä, sitten se lataa näistä alimmista, sitten se menee ilmeisesti tänne, ja sitten taas tonne alimpaa, tai sitten se vaihtaa suoraan niin kuin näin. Mä en ole varma siitä, että mikä se järjestys on, mutta tässä on vähän hölmöä nyt sinänsä se, että se nyt ei ehkä tähän mun ratkaisuuni ole kaikista paras vaihtoehto, koska mä olen nyt laittanut ne tonne suurimman osan koneesta, niin ne menee alakautta ja ylhäältä ei oteta kuin kaksi kertaa. Eli jos ton kytkennän tuolta saisi jotenkin pois päältä, niin on hienoa, mutta mä en löytänyt mitään painiketta. Sinne menee kyllä tuollainen USB liitin menee sinne. Ja niin ilmeisesti sitä pystyisi jotenkin hallita jostain, mutta mä en ole siihen vielä tarkemmin tutustunut. Mutta kyllä mä haluaisin sen niin, että no en oikeastaan tiedä, olisiko sillä edes mitään merkitystä heti. No sanotaan silleen, että jos sä laitat tietokoneen saman tien kiinni ja sit sä laitat tämän virtoihin ja sä aloittaa sen täältä ylhäältä, niin ne latautuisi nopeammin. Mutta nyt kun ne on tänne alas viritetty, niin tässä menee vähän niin kuin hukkaa aika monta konetta, että se ei heti niitä lataa, mikä on hölmö. Se voi tietenkin olla, että jos mä vaihdan, koska tuolla on noi kaikki nämä niin sanotut roikat saa kyllä irti tuolta, että jos mä vaihdan niiden järjestystä, niin sit mä saatan ehkä saada muutettua sen, että se ottaa aina ekana alempaa ja niin päin pois. Eiköhän se niin onnistu, joo. Eli ei mun tarvitse mitään softaa rupea etsimään ja kytkemään johonkin USB-hen kiinni koneeseen. Mutta joo, tämmönen tämä nyt sitten tämä kaappi lopulta on. Lopulta on ja koneet on siellä kiinni ja näin poispäin. Tietenkin ne leipelit tulee vaihdettua joo, mutta tältä se tulee näyttää. Yksi kone oli näppäimiä revitty, niin se ei tonne alas nyt sitten tule, että se menee varaosiksi tai keksitään sille sitten jotain muuta käyttöä pöytäkoneena tai jotain. Mutta 2019 valmis, niin kyllä se aika hyvä on. Hyvä on ratio. Joo, siis mitä mä tuossa aikaisemmassa esittelyvideossa, kun mä tein, niin unohdin tosiaan niin kuin vähän enemmän kertoa siitä, että mikä tämän pointti on. Eli ne kaapelit menee tuolta tonne alas. Ja sitten nämä latauskaapelit on vedetty tavallaan niin kuin alhaalta ylöspäin. Ja aina sen mukaan, niin kuin, miten täällä menee. Eli täällä on alin, sitten on ylin ja niin päin pois. Eli että jää mahdollisimman vähän tavallaan sitä johtosekamelskaa tonne alle.
Ja tota noin, niin, koska näissä nyt yleensä laturijohdot on aika pitkiä, niin me saadaan nämä niin kuin mahtumaan ja ylettymään, että kun nämä tulee auki. Ja kaikista tärkeintähän se on, että ylin hylly aukeaa normaalisti. Siinä on niin kuin se juttu. Ja kun ne tulee tuolta alhaalta, tai siis tuolta takalta, niin sitten sitä johtosekamieska ei pääse syntyä tähän, vaan se laskeutuu se johto aina tuolla niin kuin tonne alaspäin. Se ei jää niin kuin edes, mikä oli hyvä säkä, mitä mä vähän säikähdin, että saattaa jäädä, että se jäisi tota noin, niin aina alemman hyllyn tota noin, niin riasaksi. Mutta näin ei ole käynyt, että se menee, ne liukuu kivasti tuolla noin. Tietenkin, jos ton takaluukun olisi saanut auki, niin mä olisin laittanut sinne jotain semmoista, jonka kautta se johto menee, että mä varmistaisin sen, että se kaapeli ei pääse häiritsemään sit sitä alahyllyä ja täyttämään sitä ja mennä koneiden alle ja niin päin pois. Sitä nyt ei pääse sattumaan. Ja tota, joo, tää on nyt mun mielestä aika valmis. Tietenkin nyt tosiaan, kun mulle tämä asia selvisi ihan vasta äsken, mä en ollut tätä aikaisemmin johtoihin laittanut, mä en edes osannut epäillä mitään tämän kaltaista järkeä tähän kaappiin, mutta tota noin niin, mä yritän muutella niitä kaapeleiden paikkoja vielä ja sit katsotaan se, että tosiaan aina kun sä kytket tota noin niin, ensimmäisen kerran virran tota noin niin, koneeseen niin, tai siis tota noin niin, kaappiin, niin se ottaisi nimenomaan alimmista ekana. Eli mun pitää vaihtaa se sykli. Mut joo, tämmönen tää nyt on. Sinänsä niin tästä nyt, että kyllä mä selvitän, mä tuohon deskriptiin alas kirjoitan ja kuvaukseen sitten tota blogipostauksessa sen, että miten siinä kävi. Mä en nyt rupea siitä erikseen tekemään videoa enää, mutta eiköhän sen mene vaan niin, että mä vaihdan niiden kaapeleiden järjestyksen, että ne on ne virtaportit tai liittimet siinä kytkimessä, mikä tuo alla on, niin se on niitä se hallitsee, että ei näissä mitään älyä ole sitten taas näissä. Tosin olettaa ei saa eikä saisi luulla, mutta näin mennään. Joo, tämmönen siitä nyt sitten tuli. Mä oon ihan tyytyväinen kyllä tähän lopputulokseen. Mä en haluaisi nähdä noita tuolta. Mä en niinku, toi on vähän ilkeä, mutta tilan puute, koska siellä on se kytki ja se vie sen oman tilansa ja sitten on ne kaapelit, mitkä menee näistä roikista siihen kytkimeen, niin tota noin, niin se on sitten. Ne on semmoisia paksuja johtoja, niin ne vie sitten oman tilansa siellä, niin ei saa kaikkia noita latureita piiloa. Ja niitä ei tosiaan oikein liian lähelle toisiaan kannata laittaakaan just sen takia, koska ne kerää sitä kuumuutta. Mutta tämmönen tästä nyt tuli. Ihan jees juttu. Aukeeko alaluukku ilman ongelmia, että raapiiko? No ei raavi, että tota ääni mikä tulee, niin se tulee tästä johdosta, että mikä tossa on. Et se on ihan niin kuin jees. Aukeaa kaikki ja koneet saadaan hyvin tota noin laitettua. Mä haluaisin laittaa semmoisen erotin tarran vielä näiden koneiden väliin tuohon keskelle silleen, niin että se näyttää kivemmalta sille, että tajutaan, että mihin ne asetellaan ne koneet, ettei ne nyt mene ihan miten sattuu. Mutta tota, joo. Luotetaan siihen, että nuoret on sen verran älykkäitä, ettei ne niitä sinne vinoo tulla. Eiks niin? Joo. Täältä. Tähän. No, teinpäs mä vielä sitten kuitenkin videon, koska tähän tuli vielä jonkun verran muutoksia. Eli tota noin, niin mä nyt vaihdoin sillä tavalla noi kytkimet tuolta alhaalta, että tota, tähän menee ensimmäisenä tähän alempaa vasemmalle ja sitten menee oikealle. Mutta tota, mä otin kokonaan nämä pois, nämä päällimmäiset tota noin, niin sanotut roikat niin pois käytöstä, koska tota, niihin meni kumpaakin vaan kaksi konetta. Niin, ja ne oli nämä ylimmät. Ja tässä on kuitenkin semmoinen juttu, että tässä vasemmalla on tämmöinen kolmipaikkainen kohta, tai pieni roikka. Niin, tota noin, niin se on koko ajan päällä. Ja koska nyt on kyse kuitenkin vaan muutamasta koneesta, neljästä koneesta yhteensä, niin mä nyt sitten teinkin sellaisen ratkaisun, että mä ihan perinteisen jatkoroikan sitten toin tähän näin. Ja sillä sen mä taas toin sitten tänne kulmaan, niin kuin tuo näkyy tuo valkoinen johto. Niin mä laitoin sen tänne kulmaan ja otin tästä kaksi,
kaksi tietokonetta pois ja laitoin ne sitten siihen jatkoroikkaan. Ja sitten taas tällä puolella niin on sitten taas kaksi tietokonetta on sitten tässä kiinni, eli ne tulee, kaikki tulee nyt ladattua. Että tosiaan noi päällimmäiset koneet tuolla noin on tavallaan koko ajan virrassa sitten, mutta se nyt ei ole maailmanloppu sinänsä, että se nyt ei aiheuta mitään suurta noiden talon sulakkeiden kanssa. Jotenka tota noin ei siinä sitten sen. Mutta tota, joo, nyt tämä alkaa olla niinku lopullisessa vaiheessa sitten. Edelleen tosin ne leipelit, mutta ne voi sitten laittaa joskus aikoinaan, kun saadaan sitä rullaa. Mä haluaisin, niin kuin mä taisin sanoakin siinä aikaisemmalla videolla, sanoinkohan, niin mä haluaisin tähän keskelle tehdä vielä semmoisen rajoittimen, mutta sinne on niitä pikkujuttuja, sit niitä voidaan sitten miettiä jossain vaiheessa. Jonkun teipin siihen laittaa tai jonkun tämmöisen näin, että siinä on se raja vielä olemassa. Mutta katsoo sitä sitten, mutta nyt tämä on siinä vaiheessa, että voidaan laittaa tota niin, kiinni ja sillä siisti. Tosin mä en muuten laita sitä nyt vielä kiinni, koska tota, mä haluan tutkia tuon, mä haluan nähdä, kun se vaihtaa sen takaisin tonne. Joo, ja sitten, että meneekö se näihin enää ylös, koska mä oon ottanut niistä virrat pois. Että mähän voisin vielä sitäkin katsoa, että kun se vaihtaa, nyt se on vaihtanut siis tänne jo oikealle puolelle, niin, tota noin, niin mä voisin sitten katsoa sitä, että voisiko se tavallaan koko ajan mennä vaan niitä, ettei sen tarvitse täällä niinku turhaa odotella sitten näiden kanssa, mitkä on tyhjiä. Tosiaan, kun tossa on koko ajan virta päällä. Sitten se ei ole siinä. Se ei ole siinä automatiikassa mukana. Mutta tällä tavalla mä nyt sain sitten sen ongelman korjatuksi, että tota, eipähän sitten noi ylimmät koneet, mitä todellakin varmaan eniten käytetään sitten, niin ei ole ainakaan akku tyhjänä niistä sitten. Joo. Ei kai siinä sen. Pistetään tässä pelit ja pensselit nyt sitten pois ja lähetään sitten illan viettoon täältä.